Joo, tervetuloa vaan teille kaikille. Minut jo tuossa esiteltiinkin ja sen verran voisin taustastani sanoa, että olen tämmöinen täysin palvelut opettaja entisessä elämässäni ja nyt sitten hurahtanut tähän historian harrastukseen ja nimenomaan tähän Pirkkalan vanhaan historiaan. Ja mietin sitä, että mikä syy siihen, että mä oon niin kovin kiinnostunut kaikesta tällaisesta niin kuin kotiseutuasioihin ja tämän tyyppisiin liittyvistä. Se on varmaan se yhteisöllisyys, mitä sen kautta sitten saavuttaa, kun voi tehdä asioita ja pohtia niitä ja mitenkä sitten onkaan eletty ennen ja muuta tämmöistä. Ja mulla on siihen tuolta Saarijärveltä mun entisestä lapsuuden kotipitäjästäni niin hyvä perusta, että mä oon siellä toiminut aktiivisesti nuorisoseurassa aikoinaan ja mulla on niin kuin verenperintönä semmoinen, että tehdään yhdessä. Ja tämä muinaisaikayhdistys, jonka logon tuossa näette, niin se syntyi pari vuotta sitten Pirkkalan muinaismarkkinoiden innoittamana ja näiden hienojen kaivausten, mitä Pirkkalassa on ollut, niin kaiken sen myötä. Meitä oli talkoilemassa siellä ennen muinaismarkkinoita muutama innokas ihminen ja heidän kanssaan sitten pohdittiin, että entäs jos perustettaisiin yhdistys. Ja siinä vaiheessa niin vähän niin kuin ajateltiin, että no onko se nyt tarpeen ja saadaankohan me jäseniä ja muuta, mutta nyt meillä on semmoinen noin 100 jäsentä ja aktiivisia toimijoita, joista suurin osa on kyllä muualta kuin Pirkkalasta, että ihan tämä Pirkanmaa Tampereelta on paljon ja muuta, että on löytynyt sitten tämän meidän harrastuksen. Ja ihan tahallani puhun ensin tästä meidän yhdistyksestä ja sitten vähän myöhemmin muista jutuista. Tässä on meidän yhdistyksen väkeosa, toki näitä aktiiveita. Siinä me ollaan valokuvassa. Näitä kuvia on nähtävinä tuolla Reipin museon alueilla myöskin. Ja nämä on aluemuseohanke, jonka tiimoilta otettiin sit meistä näitä kuvia. Ja tässä meillä on tämmöisiä suht ajanmukaisia asuja. Tässä harrastuksessa on se mielenkiintoista, että kun tietää, mitä ei vielä tiedä, eikä on niin kuin semmoinen fiilis koko ajan, että pitäisi tietää enemmän. Ja sitten se, mitä mä mietin, että tämä mun lähtökohta on nyt hyvin tämmöinen maanläheinen, jos näin sanotaan, johtuu siitä, että pari viikkoa sitten muun muassa täällä olin Sami Ranista, arkeologia, joka näistä Tursiannotkon kaivauksia on johtanut, niin hänen luennollaan ja sitä tietoa on tosi paljon saatavilla. Ja teillekin varmaan osalle on tuttu tämä Tursiannotko-kirja. Tämä on tehty, kun tuolla Vapriikissa oli se Pirkkala 2017 näyttely, niin niiltä tiimoilta on tämä kirja tehty ja tässä on niistä kaivauksista ja monenmoista tietoa sitten Tursiannotkon historiasta. Ja sitten myöskin näitä Pirkanmaan alta, näitä on sieltä Museokeskus Vapriikista ostettavissa, näitä on useampia julkaisuja. Näitä mä oon tässä tällä viikolla lueskellut. Tämä on aina hyvä, kun joutuu tänne pöydän ääreen, niin joutuu väkisin pohtimaan sitä, että mitäs mä nyt kerron ja mitä mä tiedän ja miten vähän mä vielä tiedän kaikista asioista. Mutta olen sitä iloinen, että toi Karoliina mua tähän pyysi, koska nyt mun on ollut pakko selvittää. Ja nytkin, kun mä oon tätä selvitellyt näitä asioita, niin tulee taas niin kuin monta asiaa, että ai totakin voisi pohtia ja noinkin voisi tehdä ja meidän yhdistyksessä voisi ottaa tästä koppia ja tuosta asiasta ja viedä sitäkin eteenpäin. Ja ihan tämmöinen, mä sanon, että mulla on kaksi semmoista diaa, jossa on jotain kirjoitusta. Eli tässä on se toinen, eli nythän me puhutaan Pirkkalan kylän, eli tuossa tästä kunnan keskustasta tuonne vanhaan Pirkkalaan päin, tämän myöhäysrautakautisen asuinpaikan ajasta, 800-1200. Ja laitoin tuohon tuon viikinkiajan, joka sitten on tuo 800-1050 noin suurin piirtein. Ja toi viikinki on tietysti semmoinen kauhean myyvä nimi, että viikinki miekka kirjantekijäkin olisi ehkä halunnut kirjansa nimeksi jotain muuta kuin viikinki, koska täällä nyt ei niin ihan hirveästi ole niitä viikinkejä tällä seudulla ollut, vaan ne on sitten ollut tuolla Ruotsissa ja rannikkoa toki tuolla Itämerellä sitten purjehtineet, mutta toki vaikutuksia, heijastuksia tännekin. Ja näissä kaivauksissa, tuossa näette Kirstin meidän yhdistyksen yhden aktiivin, hän kaivaa yleisökaivauksissa sateisena kesänä 2017, niin siellä on löytynyt tosi paljon mielenkiintoista.
Ja nehän oli pelastuskaivauksia, mitä täällä tehtiin. Ja se tarkoittaa sitä, että tuohon naistenmatkantien varteen pohdittiin pyörätien paikkaa ja tiedettiin, että se on muinaismuistoaluetta. Ja sieltä oli löytynyt aikaisemminkin jo mielenkiintoisia löytöjä, niin se oli tavallaan pakko sitten kunnankin osallistua ihan rahallisestikin niihin kaivauksiin, mikä on meidän tietysti onni, että me on sitten saatu sieltä monenmoista tietoa. Ja ne kaivaukset tuossa 2012-2019 on siellä olleet, ja niiden pohjalta on just näissä kirjoissakin, näissä Pirkanmaan alta, niin paljon tietoa. Ja tuo yleisökaivaukset oli munkin mielestä tosi hauska. Mä olin tuossa samaan aikaan tuolla, kun on tuon kuvan ottanut, niin oli oikein sateista, ja mä osuin semmoiseen paikkaan, missä oli hirveästi sianhampaita. Eli mä tiedän, minkälaisia on muinaisen sianhampaat, kyllä aika hyvin. Ne laitettiin nätisti kaikki muovipussiin, niin kuin monet teistä tietää sen idean, että kun näitä löytöjä sieltä tulee, niin sitten ne laitetaan tarkkaan talteen. Ja sitten justiin Sami Raninen, joka oli tuollakin silloin tietysti paikalla, niin hän vaan sanoi sitä, että nämä on jopa arvokkaampia nämä tällaiset arkilöydöt kuin ne hienot lusikat ja muut, mitä sieltä on löytynyt, mitä muun muassa on tässä tämä luulusikka tämän kirjan kannessa. Mutta se tosiaan se erityistä, minkä takia siellä niin paljon kaivettiin, oli juuri tämä, että siellä on savimaata, jossa on säilynyt näitä puu-, luu- ja sariesineitä ja talon perustuksia ja muuta. Ja toi Sami Raninen edellisellä luennollaan silloin pari viikkoa sitten vaan sanoi siitä, että noin muut arkeologit ei mennyt uskoa, että onko joku hullu savimaalle tehnyt asumuksiansa, että eihän tuossa ole mitään järkeä. Ja sitten sieltä, kun ne on yleensä tehty hietamaalle tämmöisille niin kuin hiekkaisille alueille, missä on niin kuin parempi ollut se maaperä, että ei ollut niin kosteita. Mutta tämä on niin kuin sijainniltaan ollut sitten niin hyvä, tämä Pirkkalan Tursiannotkon alue, että sen takia sinne on sitten väkeä muuttanut. Ja mä esittelen tässä ensimmäinen hanketta, kun sitten palataan taas tuonne ihan niihin tietoihin, mitä noissa kirjoissa ja muuten tiedetään. Niin. Eli meidän yhdistyksellä on tämmöinen Reipin muinaiskylähanke, ja se on nyt näille parille vuodelle, ja se on näitä kantrirahoitusjuttuja. Siellä on tälläkin hetkellä kova kuhina, siellä on talkoolaisia. Niistä osa, moni oli ilmoittautunut tulevansa tänne, mutta ne on mennyt nyt sinne talkoisiin aika moni niistä, koska ne tietää, että tämä videoidaan, niin he voisivat katsoa tämän jälkeenpäin, että mitä läpiä mä oon täällä päähäni puhunutkaan. Mutta tässä näette aloitusta. Tämä on siis Reipin museoalueen takana. Siellä on sellainen niittyalue, jossa meillä on sitten semmoinen kunnalta vuokrattu alue. Ja tämän näköistä siellä oli viime viikolla. Ja näette, että mitään suuria rakennuksia ei vielä ole. Toki yksi siellä semmoinen paalutalo sinne on nyt jo vähän tulossansa. Eli meillä on aidattu kasvimaa. Aateltiin olla kaukaa viisaita ja sitten aidata se sen takia, kun alueellahan tietysti on jäniksiä ja sitten on noita kauriita ja muita. Niin. Ja muutenkin meistä tämä oikein vanhan tyylinen tämmöinen, siinä on niin kuin pajua pääosin tuossa ympärillä noiden puitten välissä, niin se on aika hauskan näköinenkin. Sieltä on nauriita saatu ja sitten siellä on härkäpapua. Ihan oli komeita. Aamulla otin, kun meillä oli lasten viikinkikierros, niin kävin nappaamassa siellä yhden härkäpavun. Niitä me siellä kokeillaan. Noista muinaisista löydöistä, näistä mitä on tehty siis arkeologista löydöistä, kun on näitä kasveja tutkittu, niin sieltä on yksi härkäpapu löytynyt, siis yksi tämmöisen pavun papu. Ja tiedetään, että niitä on sitten varmasti kyllä täälläkin kasvatettu. Ja sitten siellä on herneitä, mikä oli toki tosi yleinen. Ja meillä on näitä nykyajan herneitä. Silloin ne oli vähän paljon pienempiä ja semmoisia niin kuin ruskean kirjavia enemmän. Samoin kuin nämä, mitä siellä on nauriita, niin meillä on sellainen vanha lajike siellä kyllä, sellainen, mikä on suomalaista vanhaa perintöä, niin se siellä kanssa ihan kyllä satoa tekee. Ja toki on jotain yrttejä ja muuta tämmöistä myöskin tuolla. Ja morsinkoa siellä on kasvamassa, se on taas tämmöinen kasvivärjäyksessä käytetty värikasvi, ja toivottavasti saadaan sitten ensi vuonna sitten ihan omalla morsingolla sinistä. Tosiaan tämä hanke on meillä nyt 2-vuotinen, vuokrasopimus kunnan kanssa on 7 vuotta ja meidän ajatus on, että tästä tulee hyvä kokonaisuus ja Pirkkalalle paikka, jossa ihmisiä käy ihan kaukaakin
siellä jo nyt sillä museoalueella, kun siinä on myös se kotieläinpiha, niin käy ihan useita satoja ihmisiä viikonloppuisin, niin tämä on siinä välittömässä läheisyydessä ja toivotaan, että saadaan siinä oikein tämmöinen muinaiskeskus, koska tämä Pirkkalan sijainti on aika hyvä tämmöiselle, kun tänne on helppo tulla. Tässä näette meidän aktiiveja. Tuolla on tuo Tero tuossa oikealla. Hän on ihan viimeisen päälle asiantuntija näissä, aika tämmöinen perinnepuuseppä. Siellä ei sitten mitään nykyajan koneita käytetä, vanhoja työkaluja käytetään, on kuorittu sitten aikamoisen määrä kuorimaraudalla puita ja muuta, että on saatu muun muassa se kota, mikä edellisessä kuvassa oli. Ja niin kuin näette, mä olen tämmöinen vanhempi ihminen ja mä olisin jo kuollut, jos mä olisin muinaisajan ihminen, mutta he olisivat varmaan vielä elossa, kun he on tämmöisiä nuorempia miehiä. Ja näette vähän tuossa tuota vaatetusta, puhutaan siitä sitten vähän myöhemmin lisääkin. Mutta nämä on sieltä meidän tontilta nämäkin kuvat. Ja tietysti tähän mä keräsin sitten vähän näitä aiheita, että mistä ehkä voidaan nyt tässä vielä jutella ja saatte sitten toki esittää kysymyksiä ja pohditaan yhdessä. Voi olla, että joudun sanomaan teille, että mä en tiedä, että otetaan selvää ja pohditaan sitten niitä asioita ja katsotaan sitten vaikka joskus myöhemmin lisää näitä. Niin kuin mä sanoin tuossa alussa, niin musta tämä on hyvä tilaisuus haastaa itsensä ja kun mä oon tämmöinen innokas ja toivottavasti myös oppivainen vielä niin pohtimaan näitä asioita. No tuosta asumisesta, no tuossa tulikin siitä mainintaa jo, että siellä on nyt tällä hetkellä keittokota ja sitten sinne on tulossa semmoinen hirsirakenteinen asumus ensi kesänä ja siihen me tarvitaan ihan kunnon hirret ja puut ja ne on Joona Peltoniemi, tämä Hukkaraudan seppä, niin on niitä tilailemassa tuolta juuri, että me saadaan ensi vuonna sitten rakennettua sinne oikein se kunnon talo, semmoinen, oliko se 5x6 metriä vai jotakin näin se oli. Ja toki kun puhutaan tuosta muinaisesta asumisesta, niin ylipäänsä, että tänne Tursianot, kun on tänne Savimaalle ihmisiä tullut, niin johtuu varmaan myöskin siitä, että tämä on sijainniltaan ollut aika loistava paikka, kun tuossa on tuo Pyhäjärvi. Ja siinä on aika, niin kuin edes tuolta Nokian puolta on ollut lyhyt matka tulla tänne Pirkkalaan. Ja se on sitten tarkoittanut sitä, että Nokialla, kun siellä on ollut aikaisemmin asutusta, niin ne ihmiset ovat sitten voineet niin kuin pitää semmoisena metsästysalueina sitten tätä muutenkin jo tätä Tursianotkon seutua. Ja sitten siellä on varmaan ihmisiä huomanneet, että on ollut suotuisia vuosia, ei ole ollut mitään suuria katovuosia ja ilmasto on ollut niinä vuosina hyvä, niin se väki on lisääntynyt ja osa on päättynyt, että muutetaanpas tuonne järven toiselle puolelle. Ja niin tänne on sitten pikkuhiljaa sitä asutusta syntynyt. Eli ihan muutamia talojahan siellä aluksi on ollut, ehkä 5-6 talon pohjaa, toi Raninen sanoi silloin ensillä luennolla, että sieltä ehkä on ollut, että muutama 10 ihmistä silloin siihen aikaan, mistä nyt puhutaan. Ja niissä asumuksissa, niin niissähän ei tietenkään ollut ikkunoita. Oviaukko oli, ne oli tämmöisiä savupirttityyppisiä. Sinänsähän se talomalli on säilynyt aika pitkään niin kuin vuosisatojen läpi sitten, että sen tyyppisiä asumuksia on ollut tosiaan vuosisatoja siitä myöhemminkin. Ja ehkä savusauna on vielä vähän niin kuin sinne päin, koska näissä on toki tulisia on sitten löytynyt tuosta muun muassa siitä rakennuksesta, mitä viime kesänä tutkittiin, niin siitä tutkittiin sitä tulisiaa. Jossain vaiheessa arveltiin, että olisiko siinä jopa ollut tämmöinen niin kuin saunan niin kuin esiaste, mutta Ranisen mielestä siitä, se on vähän niin kuin ylimitoitettua puhua sillä tavalla, että ehkä se on kuitenkin ollut tämmöinen ihan asuinrakennus. Ja toki sitä, sitten kun tällaisia pimeitä rakennuksia oli, niin sitten piti jollakin tavalla talviaikaankin valaista ja sitten oli näitä päreitä ja sitten näitä, niin kuin tuollakin on ihan selkeitä merkkejä, että siellä on sitten palannut näitä rakennuksia ilman muuta, koska se on ollut sitten aika tulenarkaa hommaa sitten. Se, jos on vähänkin unohtanut sitten vahtia, niin kyllähän siellä vahinko on tullut. Ja sillä alueella on maanviljelystä harjoitettu, eli sieltä on paljon löytynyt ohrajyviä muun muassa, se on kaikkein yleisin viljalaji ollut. Ja sen seassa ilmeisesti on ollut sitten kauraa ja ruista ja jonkin aavistusvehnääkin. Mutta se ohra on ollut ihan selvästi se, mitä on niin kuin viljelty.
Ja sitten kun mietitään, mitä sitä ohrasta on tehty, niin ensimmäisenä tulee varmaan mieleen leipä, joo, ehkä sitäkin, ja puuroa varmasti. Mutta luulen, että olut on ollut aika semmoinen, mitä on niin kuin aika lailla myöskin tehty siitä ohrasta jo silloin aikoinaan. Ja tuossa ilmastohan on tällä alueella, Pirkkalan alueella, aika hyvä edelleenkin, että tämä on semmoista aluetta, tämä järven ranta tässä, että täällä ihan hyvin kasvaa esimerkiksi pähkinäpuita edelleenkin, ja niiden sitten antimia on voitu silloin nauttia. Ja sitten tietysti oli kotieläimiä. Niin kuin mä sanoin jo niistä sianhampaista, niin niitä sieltä löytyi runsaasti. Ja tietysti kaikki eläimet oli silloin, kun ne ei ollut sillä lailla jalostettuja, niin kuin nykyään oli pienempiä. Siatkin oli vähän sellaisia villisian näköisiä, että ei ne ollut suinkaan näitä punaisia possuja, niin kuin meillä on. No toki oli lehmiäkin. Ja sitten niistä saatiin niin kuin osa vuotta maitoa, toki ne oli sitten osa vuotta ummessa. Ja sitten riippui sitä niityltä kerättävän heinän ja tällaisen kaiken ruoan määrästäkin, että millä lailla ne sitten, niitä saatiin lypsettyä, mutta sitten niistä tehtiin juustoa toki lähinnä sitten siitä maidosta. Ja siitäkin on viitteitä, että härkää on käytetty sitten niin kuin vetojuhtana, vaikka kyllä se niin kuin suurimmaksi osaksi on ollut sitä, että siellä on lähinnä miehet sitten peltotöitä tehneet, ja on viitteitä siitäkin, ei tosin niin kuin Ranitseen taas viittaan, että hän sanoi, että ei voi olla varmoja, että on ollut orgia, mutta jonkinlaisia viitteitä siitä on niin kuin muualta päin toki, että tämmöisiä raskaan työntekijöitä sitten näissä taloissa ehkä oli, joilla ei ollut ihan samanlaista asemaa sitten kuin muilla ihmisillä. Ja toki kanoja oli, lampaita, vuohia. Ja lampaat oli silloin semmoisia niin kuin karkeampi karvasia. Tuolla Ahvenanmaan lammas on nykyään sen tyyppinen, mitä se on ollut, mutta se tavallaan se lammassotu on kokonaan niin kuin hävinnyt kyllä Suomesta, mitä silloin on aikoinaan täällä ollut. Toisin kuin taas niin kuin lehmissähän on näitä maatiaisrotuja, jotka on ihan selkeästi on päätelty, että ne voi olla hyvinkin sieltä kaukaa sitten ne rodut olleet jo silloin hyvinkin kauan aikaa sitten, ja ne kaikki ei ole onneksi sukupuuttoon Suomesta vielä jalostettu, että niitä on joitakin vielä olemassa. Koiriakin todennäköisesti on siellä ollut, ja hevosen lihaa on syöty, ja näiden muidenkin suurimmaksi osaksi monethan näistä toki oli sitten tällaisia, mitä syötiin ilman muuta, tarvittiin proteiinia, ja kaikki käytettiin, kaikki ruhon osat tietysti, että ei oltu niin ranttuja kuin nykyään. Ja niitä luita on sitten luulöytöjä senkin takia nyt sieltä paljon näistä kotieläimistä sieltä Tursiannotkon kaivauksista löytynyt. Vähemmän on sitten näitä niin kuin metsästyseläimiä, mutta osin se johtuu siitä, että eihän ne tietysti, jos niillä ne jonkun hirven tai karhun kaato, niin ei nyt kaikkia sitten sinne luita sinne tuonut välttämättä siihen niin kuin talon viereen, että toki sinne jäi sinne metsäänkin monenmoista. Metsästys oli tietysti tosi tärkeä ja kalastus myöskin. Kalastuksesta sen verran, että ihan tämmöisiä normaalia järvikaloja tuosta kalastettiin, ja lohia ei suinkaan tuosta alueelta, koska tuossa ei ole semmoisia tietysti lohikoskiakaan, ja varmaankin siihenkin aikaan oli, ja kun asutusta oli tässä Tampereen seudulla siihen aikaan jo vähän ympäriinsä Pyhäjärven rannoilla, niin siinä on käynyt varmaan niin, että siellä on sitten tämmöiset tietty porukka, joka on sitten ne lohet kalastanut sieltä, missä on ollut sitten tämmöistä koskipaikkaa. Että se on ollut varmaankin siihenkin aikaan, niillä on ollut tämmöistä kommunikoitua, että kuka missäkin ja mitäkin sitten voi tehdä, niin tämmöistä kalastuksen suhteen. Ja tietysti kala oli hyvinkin tärkeä tuossa Pyhäjärvellä niin kuin ruoan lisänä. Ja niitähän toki kuivattiin myöskin sit kaloja, koska pitkät ajat oli toki semmoisiakin, että aina ei ollut ehkä se saalis niin hyvä, niin sitten tarvittiin näitä kuivattuja kalojakin. Ja sitten lintuja toki pyydystettiin, ihan näitä metsäkanalintuja, ja oli siellä jotain, näitä vesilintuja muitakin, vähän kaikkea, mikä liikkuu. Mä luulen, että silloin katsottiin hyväksi kalastaa ja metsästää, mitä sitten oli saatavilla. Tuosta karhusta sen verran, että tuolta Tursiannotkonkin alueelta on siellä amulettiriipuksia löytynyt, että sehän on hyvin tämmöinen niin kuin esi-isäeläin. Mä oon tuolla aamulla ollut tuossa viikinkikierroksella, lastenkierroksella, ja tästä kirjasta
tämä on ihan hyvä, että jos teillä on lapsia ja olette kiinnostunut heille kertomaan tuota viikinkiajasta ja sen ajan elämästä, niin tämmöinen ihan oikea viikinkejä lapset, niin tässä on ihan hauskoja kertomuksia myös näistä metsän eläimistä ja muista. Eli tämä kannattaa pistää mieleen, tämä on viime vuonna ilmestynyt kirja. Ja sitten niin kuin siinä tässä kuvassa nyt näkyy, että kaikenlaista luonnon yrttiä, juuria, marjoja, kaikenlaista toki hyvin tarkkaan kerättiin ja pohdittiin, mikä on syötävää ja mistä saataisiin sitten lisää ruokaa. Ja tässä on T-ainesten kerääjä. Tämä on tosiaan niin meidän näitä aktiiveja. Myöskin oli täällä edellisellä luennolla paikallakin. Ja nyt oikeastaan hänen puvustaan voisin vähän tässä sanoa, kun se näkyy tuossa, että tuolla on noita sen ajan vaatteita, mutta nyt täytyy tietysti ajatella se, että nyt kun nämä on tämmöisiä kuvitusvaatteita, niin nämä on vähän turhan hienoja siihen, mitä ehkä ihmiset sitten oikeasti piti. Ja myös siihen, että silloin kun mietit, että villasta tehtiin vaatteita, ilman muuta se oli se tärkein. Pellavasta jonkin verran, se oli vähän, kun ajattelen pellavan, niin kuinka sitä pitää työstää, niin onhan se ollut tosi niin kuin arvokas ja kaiken kaikkiaan toki vaatteiden tekemiseen käytettiin kyllä paljon aikaa. Ja voi hyvinkin kuvitella, että tämmöinen asukokonaisuus, että jossa pystykangaspuilla, heillä oli sellaisia pystykangaspuita, jossa kurot itse sen kankaan, mikä on syynä siinä, että ne yleensä näissä kaikissa muinaispuvussa ne on aika tällaisia niin kuin kapeita nämä kangaspuilla. Palat, niin johtuu tietysti siitä, että kun pystykangaspuilla tekee, niin se ei ole kovin leveä sit se, mitä siitä tulee se kangas. Ja hidasta toki kutoo ja kaikki palat käytettiin. Ja niin kuin mullakin on tämä, mikä mulla on täällä alusmekkona, niin tämä kaava on siitä Euran emännän puvusta. Teistä varmaan moni muistaa ja tietää sen, että Tarja Halosella oli Euran emännän puku presidentin vastaanotolla silloin parisenkymmentä vuotta sitten. Ja tämä on ihan samalla kaavalla tehty. Ja tässä kun sitten asettelee kankaat oikeaan asentoon, niin ei jää yhtään hukkapalaa. Eli kyllähän kun sitä arvokasta kangasta tehtiin, niin sitten pohdittiin se tosi tarkkaan, että se kaikki käytettiin. Että ei ole niin kuin nykyään, että heitetään kaikki vähänkin nuhraantuneet ja vaikka ei olisi nuhraantunutkin pois, että silloin kyllä oli pakkokin arvostaa sitä. Olisi muuten talvella tullut kylmä, jos ei olisi saanut sitten niitä vaatteita valmiiksi. Ja toki kaikkia turkiksia ja nahkaa ja näitä käytettiin paljon. Ja tuossa noista vaatteista vielä, niin mulla on nyt toinen poru vaan tässä paikalla. Toinen on, se lukko on sen verran huono, niin se lähti tuossa irti. Mutta et mulla on tämmöiset, niin kuin tuossa Tiiallakin on toi solki, niin nämä soljet on tämä solki, mikä mulla on, niin on Tursiannotkon löytöjen pohjalta tehty. Tämä on Peltoniemen Joonan takoma. Ja on niin kuin tuossa meidän siinä logossakin ihan tunnuksena, että hän on ottanut asiakseen näitä ennallistuksia tehdä näistä löydöistä, mitä tuolta on löytynyt. Ja sitten mulla on täällä pari semmoista pientä kulkusta, mihinkäs mä mun kulkuset laitoin, ne on täällä. Niin nämä on myöskin sellaiset, mitä sieltä on löytynyt, että nämä on aika helisee ja aika mukavasti. Mä näen Joonalta tuolta sieltä meidän tiluksilta aamulla hain tuosta tai puolen päivän kieppeillä nämä, niin nämä on aika, näitä on musta nappeina käytetty. Ja sitten tavallaan vähän semmoiseen niin kuin myöskin, että pahan karkottamiseen, kun nämä kilisee kivasti, niin näillä on semmoisia merkityksiä. Mutta nämä on siis Mallion Tursiannotkosta löydöistä tähänkin kulkuseen. Ja vielä kun sen Joonan voisin tässä sen varmaan mainita, että jos ei tuota Peltoniemen Joonaa olisi, niin ei meillä tämä muinais kyllä hankettakaan olisi, että hän on ollut hyvin, hyvin aktiivinen ja ahkera pohtimaan sitä, että mitä kaikkea siellä olisi voinut olla ja sitten viemään tätä asiaa eteenpäin. Ja vielä kun noista käsitöistä tuli puheeksi, niin tässä on sitten neulakintaa. Teistä on joku saattanut tehdäkin, onko täällä kukaan tehnyt neulakintaita ihan tämmöisellä luuneulalla. Tämä on itse asiassa puuneula mulla, mutta luuneulaa toki ennen käytettiin. Ja niin kuin näette, niin mä en ole kovin hyvä vielä tässä. Nämä on vähän niin kuin eri paria. Mutta meillä tuossa yhdistyksessä on myös kursseja, joissa käydään läpi näitä vanhoja työtapoja. Ja
tämä on semmoinen, mitä on sitten käytetty silloin muinaisena aikana. Ja kyllähän tosi tärkeitä on ollut, että on saatu lampaista villaa ja sitten on sitä kehrätty värttinällä ja sitten on saatu villavaatteita talveen varten. Silloinkin talvet on ollut kylmiä. Sitten mä näytän tässä siinä Euran emännän puvussa muun muassa ja muissa näissä oikeassa ennallistetuissa muinaispuvussa niin on tällaisia spiraalikoristeita. Ja täällä minulla oli ilo osallistua, meillä oli sellainen kurssi. Ja siellä kurssilla kuulin, että nyt minulla ei missään nimessä saisi olla sellaista esiliinaa, missä ei ole näitä koristeita, että nämä olisi kyllä pitänyt kiireesti jo tänne laittaa paikoillensa. Koska nämä spiraalikoristeet oli semmoisia, mikä koettiin, että ne on tosi tärkeitä olla tämmöisillä hienommilla ihmisillä. Ja tokihan ymmärtää, että silloinkin oli monenmoista, että sellaisia nyt ehkä luokkaeroja niin hirveästi ollut, mutta kuitenkin niin oli tämmöisiä emäntiä, jotka sitten pukeutui ja jotka sitten haudattiinkin niissä vaatteissa. Ja tästähän päästään taas siihen hautaamishommaan, niin just siellä Euran luistarissa, niin sieltä on sitten tosi paljon näitä hautalöytöjä, joissa on sitten nämä vaatteet ollut hienoja näillä ihmisillä. Ja koska siellä on ollut näitä tällaisia koristeita niissä vaatteissa, niin se kuparioksidi näissä niin on pitänyt sen kankaan tavallaan, niin kuin, että siitä kankaasta on niin kuin saatu niin kuin kunnollisia näytteitä, joita on pystytty tutkimaan. Että se on niin kuin säilynyt sitten, se on tappanut niitä mikrobeita, se kupari näistä kankaista, ja sen takia on niitä ennallistuksia pystytty tekemään. Ja niihin ennallistuksiin liittyen, niin siellä on nyt tutkittu taaskin ihan, nyt parin viikon päästä ilmestyy semmoinen lautanauhakirja. Ja niin kuin täällä mun vaatteissani on, mulla on näitä erilaisia nauhoja täällä, niin tää on sitä lautanauhaa, jossa mulla on tässä tämmöinen versio. Ja tuolta on siis tämmöinen luu löytynyt sieltä Tursiannotkostakin, yksi tämmöinen luulauta. Mulla on tämmöisiä vähän tällaisia muita. Näitä voi tehdä ihan siis maitopurkeista ja muista, näitä lautoja. Mä oon tehnyt pientä aloitusta tähän sitten. Näitä on hyvin monenlaisia kuvioita. Niin uusi Maikki Kariston ja Mervi Pasasen kirja on ilmestymässä syyskuussa, jossa vielä niihin ihan uusimpiin löytöihin, mitä Suomesta on tehty näistä kankaista ja näistä niiden pohjalta, mitä on niinku löydetty niitä malleja sit sieltä niistä haudoista, niin on tehty sitten. Et siellä on näitä nauhanpätkiäkin jossakin säilynyt ihan sitten, että pystytään niinku näkemään, että miten ne on tehty. Niin se on ihan mielenkiintoinen maailmansa, tämä käsityön maailma. Ja tokihan silloin naisilla oli aikaa puuhata näitä käsitöitä ja varsinkin tietysti sellaisella keleillä, että hyvin näki. Mä vähän ihmettelin, että olisiko ne siellä savipirtin sisällä kauheasti pystyneet kovin ainakaan tarkkaa käsityötä tekemään. Että sitten se oli semmoista ulkona tehtävää työtä. Sitten mulla on tässä tämmöiset säärisiteet. Nämä on ihan, olen tilannut nämä sitten kääritään tuonne. Näette mun kengät, mulla on tämmöiset piirakkamalliset kengät nyt tässä jalassa, että meillä on yhdistyksessä ollut myös kursseja, joissa on tehty. Toki niitä on semmoisia umpimallisiakin muuta. Ja sitten nämä on sitten kääritty tuohon lahkeisiin. Tuossa saattoi niissä miesten kuvissakin näkyä näitä, niin näitäkin on sitten niillä kangaspuilla kudottu. Ja sitten tuossa... Olikos mulla tuossa seuraava? Mä katson, mitäs mulla oli siellä seuraavassa kuvassa. No tuossa on Sepän töitä. Juuri puhuin Peltoniemen Joonasta, joka tuossa kuvassa on, että hän on tässä niin kuin myöskin tosi aktiivinen ollut ja moni homma olisi jäänyt tekemättä ilman häntä. Ja sitten tästä historian elävöittämistä haluan sen verran sanoa, että niin kuin näette tässä on yksi perhe. Ja on myöskin samoja kuvia, mitä on otettu sitä näyttelyä varten. Eli meillä on onneksemme tullut tällaisia perheitäkin, jotka haluaa elää sitä aikaa ja pohtia, miten silloin elettiin ja mitä tässä nykypäivästä, kun siirtyy sinne aikaan, niin mitä siinä on saavutettavissa. Niin jonkinlainen semmoinen tuon Soljan kanssa, joka tuossa kuvassa on, niin joskus tätä pohdittiin. Ja sitten, kun tämä on niin yhteisöllinen harrastus, että kun yleensä lapsi menee sinne ja isä menee tänne ja äiti menee tuonne, niin tässä voi niin kuin harrastaa yhdessä. Et se on niin kuin semmoinen aika hieno asia. Ja
sitten siinä, että voi niin kuin tehdä käsitöitä ja voi tehdä, tämä hänen miehensä oli siinä yhdessä kuvassa, niin veisteli niitä puita ja Soljakin on paljon tehnyt niiden puiden kuorintaa ja muuta. Että siinä monenlaista hommaa voi tehdä siellä meidän yhteisissä harrastuksissa nyt sitten niin kuin perheenäkin. Että tämä aapupoikakin on jo aika pro monessa hommassa. Puukon käyttö sujuu ja kaikki muu oikein mallikkaasti. Että se on niin kuin sellainen tärkeä asia, että sellaista niin kuin, se puoli niin kuin huomataan tässä, että tämä ei ole sitä vaan, että kappas vaan sieltä muinaisuudesta löytyy tätä ja tätä ja tätä, vaan että miten me voidaan siirtää tähän aikaan niitä asioita ja mitä siellä on semmoista, mikä niin kuin kantaa yli vuosisatojen tavallaan. Et koska onhan siellä paljon sellaisia juttuja, mitä edelleenkin tehdään. Ja sitten semmoinen pysähtyminen tavallaan näiden asioiden ääreen on musta aika hienoa, että niin voi miettiä vähän sitä omaa ajatustaan elämästä ylipäänsäkin myöskin tähän näihin asioihin liittyen. No tuossa mainitsin tuosta villasta, toki siellä sitten niin pellavaa ja hamppua ja nokkostakin on käytetty, että niiden työstäminen on ollut silloin tosi paljon hankalampaa, ja sitä värjäyksestä voisin sen verran sanoa, että kankaita on värjätty hyvin niin kuin vahvoilla väreillä, on tykätty siitä, että on vahvaa punaista, on vahvaa sinistä, ja niin kuin munkin vaatteista näkyy, toki nämä ei ole mitenkään itse värjätty, ja huomenna meillä on Merri Pasasen kasvivärjäyskurssi, niin siellä sitten värjätään itse, ja sitä me on vähän tuossa yhdistyksessäkin ruvettu enemmän tekemään, että niistä hautalöydyistä on huomattu, että ne on todella värikkäitä ne vaatteet ollut. Ja mainitsin sen morsinkokasvin, josta saa sinistä, sitten monta muuta semmoista kasvia on, josta saa sitten vahvoja punaisia värejä. Ja toki osa noista väreistä on myöskin sitten sellaisia, mitkä on ihan tuontitavaraa ollut, että ei niitä kaikkia ole sitten itse saatu niin vahvoja näitä värejä. Ja tokihan siinä on kaikki tarvitaan puretusaineita ja muuta tämmöistä, että muuten ne värit niin kuin auringonvalossa himmenee aika äkkiä, että vaikka on ensin näyttää, että on kovinkin värikäs, niin se saattaa se väri siitä lähteä. Ja toki indikoakin sitten ihan tuontivärinä, koska siitä saa niin vahvan sinisen ja lähes mustan, niin se on ollut se semmoinen hyvin haluttu väri. Ja niitä on sieltä hautalöydöistäkin löytynyt sitten näiden ihmisten vaatteista näitä vahvoja värejä. Toki niistä hautalöydöistä ei hirveästi semmoisia helppoja, lainausmaisia helppoja värejä ole, niin kuin joku keltainen ja vihreä on kauhean helppoja niin kuin värjäyksessä, että koivun lehtiä sun muuta, niin tulee äkkiä keltaisen sävyä ja muuta, mutta sitten näitä, ehkä se olisi ollut vähän statuskysymyskin, että sitten on haluttu, että ei ole ihan niin helppoa tämä homma, että vaikka arjessa varmaan on käytetty hyvinkin niin kuin semmoisia värejä ja ihan värjäämättömiäkin villaa, niin kuin tämäkin on toki ihan niin kuin värjäämättömästä villasta tehty ja muuta. Että toki aina niin kuin voi sitäkin miettiä, ja mekin tuossa yhdistyksessä pohditaan, että kun ei me haluta edes muinaispukuja tehdä niin, että ne on pilkulleen sellaisia, kun ne on niin kuin suunniteltu tuolla niin kuin jossakin, vaan me haluttaisiin, niin kuin, että ne on just semmoisia vähän meidän näköisiä. Mutta ei liian sitten semmoisia nykyaikaisia kankaita ja muuta, että se ei musta ole kuitenkaan sitten ihan oikein, että mennään liian, niin kun, aita on liian matalalla, että oikeastaan liikaa niissä asioissa. Ja siinäkin tavallaan nälkä kasvaa syödessä, että kun on tehnyt niin kun vähän ensin sinne päin, niin huomaan itsekin, niin sitten seuraavalla kerralla haluaa tehdä vähän niin kun paremmin vielä ja sitten auttaa kavereitakin, että hän huomaa, että ei mä tuommoista nyt enää koe, että se on niin kun ihan sellainen kuin se pitäisi olla, niin pääsee niin kun tavallaan syvemmälle näihin kuvioihin myöskin. No sitten voisi tuosta pohtia noita vesireittejä, matkantekoa ja näitä tällaisia kaupankäyntiä. Koska toi vesistö on tuossa Pyhäjärvi ja sitten siitä pääsee ihan moneen suuntaan ja toki sitten osattiin kantaa veneitä Näsijärven puolekin ja muuta, että niitä reittejä on ollut aika paljon tässä, että on pystytty kulkemaan niin kuin aika pitkiä matkoja ihan tuonne merelle asti, niin se on ollut semmoinen tärkeä asia, että ylipäänsä tänne on tämä asutusta tälle seudulle tullut. Eli tässä on tämä pieni keskittymänä. Vesilahdessahan on sitten, siellä on vieläkin tosi upeita paikkoja ja kaikki ei ole tutkittukaan ja muuta. Ja sitten paljon on tietysti jäänyt tuossa Tampereen alueella niin näiden rakentamisen jalkoihin. Että siellä toki niin kun se täytyy niin kun vaan todeta, että kaikkea ei suinkaan saada säilytettyä eikä
ole ennen arvostettu ehkä ihan niin. Ja tiedänpä toki, niin kuin teistäkin varmaan joku tietää, että, jo, että jos joku maanomistaja huomaa, että hups, tuossa saattaisi olla jotain, ei kaikki niin kuin arvosta sitä, vaan haluaa sitten mennä vähän eri reittejä ja ratkaista ne maankäyttöasiat ilman, että liikoja huutelee, että jos sieltä joku miekka tai muu löytyy lähimaastosta, niin ei ehkä sitten. Toki nykyään mä uskoisin, että se on niin kuin parempaan päin menossa, että tietoisuus on näistä lisääntynyt enemmän. Että toki myöskin sitten tämä metallin etsintäharrastus on lisääntynyt, ja se taas sitten, että jos ei ole vastuullisia etsijöitä, niin se on vähän ikävä homma, että jos sitten kaivellaan sieltä sun täältä, eikä niin kuin yhtään välitetä, halutaan vaan itselle ne asiat, kyllä sitäkin, toi Peltoniemen Joonan kanssa muun muassa juttelin siitä, että kyllä hänellekin jotain miekkoja on tullut joskus sinne vastaan, että joku on vähän sitä salaa näyttänyt, että hei, mulla on tällainen täällä, että tämä löytyi sieltä ja sieltä, että hän aina yrittää sitten kertoa, että vie se nyt ihmeessä niin kuin asianmukaisesti tuonne sitten museolle, että saadaan selville sitten sen alkuperää ja muuta. Mutta tosiaan sitä kaupankäynnistä, niin tietysti niitä metsästysreissuja tehtiin, eli kun viljeltiin toisaalta maata, niin toisaalta myöskin sitten ne samat miehet kävi metsällä, ja tässä on tämmöinen yksi, tämä on metsästetty tuosta tien vierestä, mä oon ostanut tämän tuolta ihan tällaiselta ihmiseltä, joka ihan aidosti haluaa säästää luontoa. Tämä on kuollut siis, tämä on jäänyt auton alle. Mutta mikäs tämä onkaan? Saa heittää sieltä arvauksia, mikäs eläin tämä voisi olla. Ei ole, ei. Mulle tämä myytiin nuorena näätänä. Kyllä tämä varmaan niin kuin semmoinen sitten on. Mutta tosiaan kun ne metsästi siellä, niin ne suuren osa niistä eläimistä, niin nehän sitten siellä myöskin siellä metsällä sitten kaikkien niin kuin täysin niin kuin kotiot tuotu, että ne niin kuin osan sitten kun ne oli pitkiä aikoja siellä metsässä olivat, niin sitten ne ehti niitä sitten näitä sisälmyksiä poistaa ja muuta sielläkin, että sitten nahkoja myytiin niin kuin tiedätte, että tämä on ollut hyvin arvokasta, ja tämä näärät ja varsinkin sitten nuo ahmat, joita on tälläkin seudulla yllätykseksi ollut kyllä, että ne on ihan hämmästynyt, että ahmoja on ollut aika paljon niin kuin aika tässä lähiseudulla, niin, että niitä on sitten metsästetty ja ihan ne on ollut sellaista hyvää kaupankäyntitavaraa ja sitten ketutkin toki, että ne on ollut nämä miehet siellä metsällä, mutta sitten taas toisaalta sitten kun on noita niin kuin, tuolla sitten metsässä enemmän samoilevia nämä saamelaisia ja muuta, niin sitten sitä kaupankäyntiä on käyty sieltä ja toki varmaan ryösteltykin välillä sitten niitä näin, että on tehty semmoista niin kuin vaihtokauppaakin paljon sitten monella lailla näistä. Mutta sitten se, että näissä, mulla on tämä mikrofoni tuossa, en uskalla ihan kauheasti näyttää, mutta sitten näitä helmilöytöjähän on tosi, tosi paljon tursiannotkosta. Ja ne on tietysti, helmetkin on kevyitä sitten tuoda kauempaakin, että niitä on ihan jäljitetty sitten tuonne kauas itään, Keski-Aasian sinne asti näitä kaikkia löytöjä. Että se on niin kuin ihan hieno homma, että nykyään tiedetään se, että ei se kaupankäynti ollut sitä, että vaan siihen ihan lähialueille. Toki tietysti niin kuin tuohon rannikkoseudulle, siis Itämeren ympäristöön ja sitten Ruotsin puolelle ja muuta, niin sitä kauppaa käytiin monella lailla, koska se oli mahdollista ja aina löytyy niitä innokkaita ihmisiä, jotka haluaa lähteä sitä kauppaa tekemään. Ja kauppaa kyllä teki myöskin naiset, ei se ollut pelkästään niin kuin miesten hommaa. Ja se, mikä tuolla tursiannotkon tuossa näistä löydöistä, niin yksi ihan niitä mielenkiintoisia, tai en tiedä, mielenkiintoisempia, mutta kuitenkin kaukaisempia on se Taskentin hopearaha, joka sieltä on myöskin sitten jonkun kauppiaan mukana sitten tullut, ja kauppiaat saattoi olla sitten hyvinkin tällaisia kauppiassotureita, että he myöskin sitten saattoi niin kuin osallistua johonkin sotajuttuihin näillä reissuillansa.
No, sitten tuosta noista paikan uskomuksista ja muuta, niin edellisellä luennolla tuli aika hyvin, että siellä on se neulakaivo siellä Tursianotkon lähellä, se pyhä paikka. Ja semmoinen, siitä on varmaan parisenkymmentä vuotta, kun mä oon siellä käynyt ensimmäisiä kertoja. Silloin täällä oli Pirkkalassa tämmöinen, vielä elossa tämmöinen historian tutkija, siis tämmöinen ihan vapaaehtoisesti ja omasta innostaan tutki tämmöinen Jouko Hillukka. Ja hänen kanssaan siellä jossain vaiheessa kävin, sanoin, että tulepa katsomaan, että mitä tuolla metsässä on. Mutta nykyään siinä on ihan hyvä, siinä on ihan kyltti sieltä Tursianotkon läheltä, että sitä voi mennä katsomaan. Ja sehän on siis, se ei ole varsinainen kaivo, vaan se on semmoinen niin kuin kuoppa siellä kalliossa. Että se, ja siellä on tuon taivaannaulan kylttikin löytyy siitä vierestä, että tietää, että mistä on kyse. Että se on hyvä, kun se on siellä muinaismuistoalueella, niin sille ei mitään tapahdukaan siellä nyt kun... Tätä toivon mukaan jossain vaiheessa myös jatketaan näitä tutkimuksia siellä Tursianotkossa, että siellä on paljon vielä semmoista asiaa, mistä ei ole saatu selvyyttä, ja se olisi tosi mielenkiintoista, että siellä voidaan jossain vaiheessa näitä tutkimuksia sitten jatkaa. No nyt mä voisin tässä vaiheessa, mä oon nyt puhunut aika lailla, niin onko teillä jotain sellaista, mitä te haluaisitte erityisesti kysyä tai pohtia? Voi olla, että mä en osaa vastata, mutta aina voi kysyä. Tai voidaan yhdessä pohtia. Että. Joo. No ainakin noissa kankaiden väreistä, että onko niissä ollut jotain alueellisia eroja tai jotain sellaisia merkityksiä, että minkä värisiä vaatteita sitten on käytetty vai onko ne ollut vaan mikä on silmään miellyttänyt? No niin kuin tuossa varmaan se on vähän se semmoinen niin kuin statusasia ollut, että on niin kuin haluttu esimerkiksi sitä tummaa sinistä, kun se on niin vaikea tehdä, niin että sen tyyppisiä, mutta mä en osaa tuohon ihan hirveän hyvin nyt vastata tuohon, että se toi näistä värjäysmenetelmistä toi Kirsi Vajantohan on tehnyt ihan tutkimusta Helsingin yliopistossa ja että sieltä on niin kuin ihan mielenkiintoista ollut justiin tämä, että ne on ollut niin vahvoja sävyjä, mitä on sit sieltä niin kuin löytynyt ja mitä on niin kuin arvostettu. Mutta tuohon mä en osaa niin oikein vastata, että onko sitä eri puolilla Suomea, miten. Et kun tietysti siinä on sekin, että kun mä oon lähinnä nyt tässä tänne Hämeen alueelle keskittynyt näissä, että ensin mä en tiedä, miten Itä-Suomessa sitten, että ja tokihan näitä muinaispukuja on eri alueilta, että niistä voi jotain päätellä toki niistäkin, että siellä on vähän niin kuin vaaleampia, punaisempia, tällaisia eri sävyisiä niitä vaatteita toki niissä. Ja vähän sitten justiin näiden vaatteiden mallista ja muusta, niin sitähän aikaisemmin kuviteltiin, että kaikissa näissä vaatteissa on ollut semmoinen niin kuin semmoiset olkaimet, mutta nyt näyttää siltä, että koska tämmöinen ihan kangaspala, suora kangaspala, tai sitten semmoinen, mulla on tämä kaksiosainen, mutta monesti se on semmoinen, että se on se yksi kangaspala ja se on sitten vaan näillä solilla sitten nostettu tänne, niin se on ollut niin kuin hyvin käytännöllistä ja sitten niitä on koristeltu. Tietysti taitavat on tehneet näitä lautanauhoja, mutta sitten ihan tämmöisiä nyörejä ja nauhoja monenlaisia on ollut niissä sitten koristeina. Ja sitten näissä on ihan hirveän pitkät hihat ja tämä on nyt sitten se tosiaan sen euronemännän malli, missä mulla on ihan nämä rannekulut tässä, mutta että tokihan niitä on eri mallisia ollut, että tuossa keskiajan puvut kirjassa sitten on myös paljon semmoisia niin kuin eri vaihtoehtoja vähän, mitä ne olisi voinut olla, vaikka toki siinä mennään sitten jo niin kuin keskiajallekin monissa niissä, mutta että ne vaatteet niin kuin kaiken kaikkiaan on kyllä, siinä hautalöydyjen perusteella ne on hyvin värikkäitä, mutta tosiaan niin uskoisin, että ihan arkikäytössä on ollut paljon niin kuin vaatimattomampiakin, että en usko, että kun siellä kuitenkin emännätkin ja kaikki joutui tekemään töitä, kun oli pieni yhteisö, niin tuskin ne ihan tällaisissa vaatteissa meni sinne niin kuin pelloillensa kuokkimaan ja muuta, että kyllä se on ollut ihan niin kuin tavallaan, kun se sitä hautausta toki sitten, tai kuolemaa silloinkin, niin pidettiin, tai se oli tärkeä juttu, niin haluttiin sitten parasta sille ihmisille, että sillä kaikki menee niin kuin jatkossakin hyvin. Niin sitä hautapaikoista muuten, tuolla meilläkin on tässä Tursianotkon alueella, niin meillä on siellä kalmistoalue. Ja siellä juuri tänään niin, Joonan villi idea, siis Peltoniemen Joonan villi idea, siellä on kaivettu nyt yksi hauta, niin kuin tavallaan semmoinen, se on siis auki siis. Sitten siinä on semmoisia hautoja, missä on kiviä päällä niin kuin parissa rivissä, että siis tämmöinen niin kuin ruumishautausta, mitä siinä euron alueella on tehty.
Ja, mutta sitten siellä on myöskin tämmöinen niin kuin polttokenttä, kalmisto siinä vieressä, missä on kiviä ja mikä sitten on sitä niin kuin luita ja tuhkaa siroteltu, niin siinä on semmoinen siinä toisella puolella. Että, ja sinne tulee ihan meille kaikki kyltit ja muut, että siellä niin kuin me yritetään niin kuin mahdollisimman niin kuin autenttisesti pohtia sitä, että miten näitä on voitu haudata. Mutta en tiedä, nyt sitten se villi-idea liittyy tavallaan sitten tähän, että jos kun meillä on viikon päästä siellä tällaiset niin kuin avoimet portit tapahtuma, ne porttia juuri pystyttää siellä tänä viikonloppuna, niin tota, siellä olisi jo joku siis tämmöinen tyyliin nukke siellä haudassa. Siellä. En tiedä, mä en vielä tiedä, että tämä oli vähän villi mun mielestä tämä idea, mutta voi olla, että siellä sitten tapahtuu jotain tämmöistäkin, että aina sitä voi kaikenlaista keksiä, mutta tosiaan niin semmoinen sinne on myöskin tulossa, jossa siis kerrotaan, että kun se on hyvin suomalainen tapa ollut tämä polttokenttäkalmistohautaus, että sitä ei ole niin kuin muualla ollut, niin se on niin kuin. Ja vieläkin siitä alueesta, niin mikä me kunnalta vuokrattiin, niin se on jotenkin niin kuin tehty tällaiselle paikalle, että toivottavasti meillä joskus on siellä myöskin semmoinen niin kuin pitkä talo oikein, semmoinen iso talo, mutta se on sitten tulevaisuutta se. Ja sitten kun siellä on paljon näitä siirtolohkareita, niin siellä on ihan yksi kivi, niin kuin se olisi tämmöinen niin kuin haljennut tämä kotkamuna tai ja muuta, niin siellä on aika niin kuin kivoja paikkoja siinä kaiken kaikkiaan, että se on semmoinen mielikuvitusta herättävä paikka. No sitten noista, paikan nimi oli siis Tursian Notko, ja nämä on hyvin mielenkiintoisia nämä nimitykset, mitä niin kuin kaiken kaikkiaan on nämä vanhat nimitykset, kun niiden tota niin, alkuperää sitten pohditaan, että tuossa Tursian Notko-kirjassakin toki on niin kuin pohdittu näitä, tai sitten niin kuin muutkin nämä, niin kuin Pirkkala, että mikä sen nimen alkuperä on ja muuta tämmöistä, että niitä on tuossa aika kivasti kerrottu. Ja vielä tähän, niin kuin tuossa kun puhuin tästä polttokenttäkalmistosta ja tästä, niin Pirkkalastahan ei ole löydetty siis semmoista, mitä voitaisiin sanoa, että se on nyt sitten sen tursiannotkolaisten hautapaikka. Että sitä on kyllä etsitty. Tiedän, että sitä on ihan nämä ammattilaiset arkeologit etsinyt ja monet muutkin, mutta että vielä ei ole niin kuin keksitty, missä semmoinen olisi voinut siellä olla, että semmoisia selkeitä paikkaa ei ole tullut ilmi missä se siellä olisi. Että toisaalta se on aika kiehtovakin ajatus, että ehkä joskus sieltä löytyy vielä semmoinenkin paikka, että siinä on toki sen Pirkkalan vanhan kirkon paikka on aika lähellä, mutta toisaalta se taas on sitten noiden arkeologian mukaan vähän liian kaukana kuitenkin niin kuin tästä, että se on niin kuin mielenkiintoista pohtia tätä. Oliko sulla? Joo, mä vaan mietin, että onko tietoa, että onko se kalmisto ollut niin kuin lähellä sitä asuinalueita? On. Ainakin tuon tosiaan niin Sami Ranisen mukaan se on niin kuin ollut aika lähellä yleensä, mutta eihän sitä koskaan tiedä, että josko sitten ne on siellä, kun on sinne Savimaalle muutenkin rakennellut, niin jos onkin ajatellut, että haudataanpas nämä ihmisetkin nyt vähän tuonne kauemmaksi. Että. Ja sitten siellä on sen Kalmo-niminen paikka siinä lähellä, siinä ihan siinä reipin siinä, ja siinä naisten matkan tien varressa, mutta nyt kun sitä on tutkittu, niin sieltä ei niin kuin löydy mitään, ja ehkä se niin kuin, sillä Kalmo-sanalla on muutakin kuin tämmöinen niin kuin kuoleman merkityksiä, että se niin kuin todettiin, että siellä sitä ei ole, sitä on sen verran hyvin tutkittu, että sillä alueella se ei ole ollut. Olikos mulla täällä vielä joku kuva? Katsotaan, täällä taitaa olla tota. Joo. Eli tässä on näitä kirjoja, mistä mä olen näitä tietoja kerännyt. Ja toki nämä, niin kun, mitä liittyy siihen, kun siellä oli tuolla Vapriikissa se näyttely, niin siihen näitä erilaisia julkaisuja ja näistä ihan näitä Pirkanmaan alta julkaisuja. Ja Sami Raninen sanoi täällä pari viikkoa sitten, että niistä uusimmista ei ole niin kuin vielä mitään, koska hän on muihin töihin siirtynyt Helsinkiin, mutta hän yrittää niin kuin vapaa-ajallaan, häntä niin paljon se kiinnostaa, että hän haluaa selvittää. Ja jotenkin jäi viime vuodelta hänet sanoistaan mieleen, että niin, että kun on näitä kaikkia uusia menetelmiä, miten näitä asioita tutkitaan, niin ehkä siinä on hyväkin puolensa, että me ei vielä kaiveta tätä. Ehkä me osataan joskus vielä paremmin niin kuin jollakin lailla nähdä sinne maan alle ja niin kuin nyt esimerkiksi nämä radiohiilikartoitukset ja muut tämmöiset, niin onhan ne niin kuin ihan niin kuin huippuhienoja juttuja, että pystytään niin kuin jostain Jyvästäkin pohtimaan, että mikä se on, ja vaikka se on ihan hiiltynyt ja muuta. Ja monenlaisia niin kuin asioita, mitä tuossakin niin kuin kehittyy. Ja sen huomaa, kun mä noita kirjojakin luin, että sellaisia tietoja, mitkä muutama joitakin 10 vuotta sitten oli vielä, että joo, näin tämä asia on, niin sitten uusimmissa tutkimuksissa, että no ei se nyt ihan niin olekaan, että tässä on paljon vielä tutkittavaa.
Ja sitten tämä oli minusta aika kiva kirja kanssa, tämä Matka muinaiseen Suomeen, että tässä on niin kuin monenmoista kanssa. Tämä on 2017 ilmestynyt kirja. Eli tässä on niin kuin ihan sieltä jääkauden jälkeisistä ajoista, niin tässä on sitten tuonne keskiajalle. Tämä on ihan semmoinen, mitä kannattaa kanssa, jos on asiasta kiinnostunut, niin lukea. No tässä on ne pystykangaspuut, ihan halusin sen kuvan. Mä haluan meille sinne, kun se talo valmistuu, niin mä ehdottomasti haluan tämmöisen, kun mä tykkään käsityötä tehdä. Täällä on tämmöisiä savipunnuksia täällä. Tää on tosiaan se fabriikin kuvasta ja näkee, että siellä on aika moni vähän kokeilu ja se on vähän Simsin Samsin tuolla Euran siellä keskuksessa, mikä on se Tanssivan Lohikäärmen keskus. Siellä on paljon niin kuin siistimän näköiset vielä nämä pystykangaspuut. Ja tuolla museon kautta mä juttelin sen ihmisen kanssa, joka on nämä tänne laittanut, niin häneltä saa kyllä kuulemasten apua, jos hän on yhteyksissä, että jos haluaa tällaiset sitten rakennella. Ja no tuossa on sitten Vapriikin näistä niin kuin näyttelyistä ihan tämä kuvakin, että mä oon ottanut sieltä nämä luulusikat, on varmaan semmoinen, mikä nyt sieltä on pompannut jostain syystä, eikä turhasta syystä, koska ne on nimenomaan luuta ja niitä on hirveän vähän nyt löytöjä. Ja sitten tuossa on toi punnuksia, sitten noita erilaisia, tuossa on sitten toi värttinä. Ja sitten tuon sieltä näyttelystä halusin tuon kuvan vielä, että vähän tuota karttaa, että missä mennään tuossa noin. Eli noita tavaroitahan, näitä näyttelytavaroita on Pirkkalan kunta hankkinut, siis ei tietenkään noita itse muinaisia löytöjä, koska ne on museoissa, mutta siis tätä kaikkea muuta rekvisiittaa, mitä siellä silloin oli, niin sitä on niin kuin kunnalle hankittu. Ja toivotaan, että Pirkkalan kunta aika lähiaikoina saisi jonkun paikan niille sitten, missä ne voisivat olla esillä. Ja sitä me kovasti toivotaan yhdistyksessäkin, että Pirkkala, niin kun meillä on tämä vahva vanha historia, niin voitaisiin niin kuin olla ihan etunenässä sitä muillekin sit kertomaan ja tuomaan ja näyttämään, että täällä on eletty kauan. Ja sitten myöskin toki yhteistyössä aina näiden muiden paikkojen kanssa, että tuolla Vesilahdessa siellä Laukon kartanon emännän kanssakin aiheesta juttelin, niin että täällä on niin kuin paljon sellaista niin kuin mielenkiintoista täällä alueella. Ja että tässä toivon, että jatkossakin niin me ymmärretään tämän historian arvo ja osataan tavallaan tuoda se tähän nykyaikaan niin, ettei se ole mikään pölyttynyt tämmöinen, että vanhoista kirjoista luettava, vaan se voi elää niin kuin tässä arjessa meillä. Ja siinä meidän tosiaan yhdistyksen väki tekee parhaansa ja on saatu ihan uusia jäseniä tuossa lasten viikinkikierrostenkin aikana, joita me on nyt tässä sitten tuon Turkian Kirstin kanssa pidetty, niin siellä on myöskin sit ollut näitä sellaisia perheitä, jotka on ihan olleet innostuneita aiheesta, että me saataisiin tämmöistä niin kuin historian elävöittä ja sakkia ihan omasta takaa tuonne vaikka sitten jo ensi kesän muinaismarkkinoille, ettei tarvitse sitten lainata jostain muualta, jos on toki ihan hyviä porukoita sielläkin, mutta saataisiin pikkuhiljaa ihan oma juttu tänne. Onko teillä vielä jotain sellaista, mitä haluaisitte multa kysyä tai mitä voitaisiin yhdessä ihmetellä? Ole hyvä. Mikä sulla roikkuu tuossa edessä tuosta esiintymisestä? Mulla roikkuu täältä pussukka. Tää oli mulla siellä lasten seikkailussa ja täällä on siis näitä aivan huippuhienoja lasihelmiä. Täällä. Ja näähän on tosiaan silloinkin niin kuin hyvin ymmärtää, että näistä ollaan oltu kiinnostuneita, kun näitä on ollut helppo silloin kuljettaa ja mä oon näitä muinaismarkkinoita näitä tekijöiltä sitten ostanut näitä. Ja toki monesti oli isompiakin pussukoita ihmisillä, mutta sitten yleensä oli aina myöskin toi puukko. No mulla on täällä puukkokin jossain, mutta se on varmaan tuolla, kun mulle tuli vähän se kiirus tänne tullessa, niin se on sillä lailla, että niillä oli aina niin kuin toki työkaluja sitten roikkuvaatteissa ja niin kuin sitten Euron emännällähän on se iso tässä edessä oleva, mutta se on varmaan vähän epäkäytännön noin käytössä, mutta et monenlaisia tietysti, ja noita kulkusia laitettiin roikkumaan sun muuta, että se on ollut semmoista, mitä silloin on niin kuin mukana kuljetettu, kun ei ollut taskuja näissä vaatteissahan, ei ole niin kuin. No toi on siis se Pirkkala 2017, toi on se niinku kuvituskuva siitä näyttelystä, se on suoraan sieltä Vapriikin näyttelystä ja siinä on niinku pohdittu sitten sitä, että missä sitä asutusta, niinku tuossa on niinku toi Tursian.com aluetta ja sitten tuossa Nokian puolella on asutusta ja muuta, että tää on niinku semmoinen niinku kuvituskuva sinne, mitä oli siellä näyttelyssä, teistä varmaan aika moni sielläkin
kävi, niin se on vaan ihan sen takia siinä, koska se näyttely oli niin upea. Ja niin kuin sanoin, niitä tavaroita on täällä Pirkkalassa ja toivon mukaan saadaan niitä jossain vaiheessa myös tänne sitten esille. Olisin vielä kysynyt, kun niin paljon täällä Pirkkalassakin rakennetaan uutta ja niin kuin oli puhetta tuossa, että osa nyt on sitä muinaisaluetta, että millä tavalla sitä ikään kuin suojellaan ja kuinka laaja alue täällä on sitten semmoisen jollain tavalla suojelun piirissä vai? No se on siinä Turssiannotkon ympäristössä, siinä on semmoinen aika niin kuin laaja alue ja siellä on niin selkeästi nyt ne, että se on ihan muinaismuistoaluetta, että sinne ei saa rakentaa, että siinä on hyvin tarkat ohjeet, että esimerkiksi saako sinne lyödä niin kuin keppiä maahan tyyliin, että se on oikeasti sillä, että sitä maata ei saa kaivaa sillä tietyllä alueella siinä, että se on ihan. Mutta tokihan sitten aikaisemmin, kun sitä ei vielä ole ollut tätä, niin on sitten jo tuhoutunut osa niistä ja joku luulusikkakin on löytynyt vähän kauempaa sieltä, mikä voidaan ajatella, kun maan siirtotöitä ja muita on tehty jossain vaiheessa. Ja varmaan sen tien allakin sitten saattaa jotain olla jäänyt. Tokihan sitä onneksi tutkittiin sitä toista reunaa siitä ja siitä niin kuin huomattiin, että se menee sinne tien alle sen, mutta eihän sitä nyt ihan sitä tietä ehkä kuitenkaan sitä ikinä katkaista sen takia, että saadaan kaivettua sieltä alta se talon toinen nurkka esille, että näin se toki menee. Että. Mutta onneksi sitä nykyään ollaan siellä kuitenkin tarkempia, että pohditaan näitä, että ei ihan mitä vaan saa tehdä, että tämä yhteiskunta sillä lailla järjestäytynyt onneksi, että näitäkin arvostetaan. Tämän tyyppisiä asioita, mutta kyllähän niistä niin kuin ääntä kuitenkin täytyy pitää ja saa pitää, että ne ei ole semmoinen taakka, kun monestihan koetaan, että voi hitsi, nyt tuossa on toi tuommoinen, että nyt siihen ei voi mitään rakentaa, että se, nähdään se voimavarana, niin kuin, että ainakin täällä Pirkkalassa pitäisi näin nähdä. Mutta jos teillä ei muuta ole, niin mä kiitän teitä. Minuutti jäi vissiin aikaa. Mä oon aika niin kuin, onko mä tarkkaan? No, sattuu olemaan näin, mutta kiitos teille kysymyksistä ja kiitos, että olitte paikalla. Ja te, jotka siellä jossain vaiheessa kotona tätä katsotte, niin sitten voitte kysellä, että miksi sä noin sanoit. No tämän ehkä sitten voi katkaista sitten tämän pätkän tästä jo, mutta se idea tosiaan, että tämä on semmoista jatkuvaa oppimista. Ja olen iloinen, että vielä tässäkin iässä saan oppia kaikkia näin paljon hienoja uusia asioita, niin se on mulle suuri ilo. Kiitos. Kiitos.